kiinnitä laittaa ja varmista. Varmaan mukana. Joo, kyllä se on. Ai hei. Selvä. Okei. Joo. Jos noi on nyt niitä. Joo. Ai niin, tai. Etusormi pois. Toi kuulostaa siltä, että se On kamppuja vaan. Valmis. sitä lukkoa. Huomio. Varmaan lukkoja isompia. Lujaa. No niin. Voitko se ampua vähän hitaammin, niin ei muille tule niin paha mieli. Tyhmä. Mä totesin tuossa paristakin siitä, että mä oon ihan väärässä mielessä. Miksi? Mulla käy aina näin. Miksi Mitä te väärässä? nöyränä. Mä oon kuin Samari urheiluampuja porukan. Joo. Saareenmaalla miettii, pitäisikö paikalla, että meni huono laukaus. Mihin sun pitäis kuulua saunantaukoryhmään? Se olisi todella hyvä. Montti paukutteli. Nyt kävi näin. Saa nähdä osuko mitään.